tässä keskellä joku. Eli tota... Miks oli? Antu, antu! Tomppa haistaa. Heitä, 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 joo! Miten lähellä muuri? Tuomari äijää kahden. Hei! Julmaan! Kyllä.
Hei, kaveri on liian lähellä. Oi. Hyvä. Hyvä Alikoni. Mene vaan toppa. Mene. Ai Jumo! Millä se otti se? Kiinni nyt jo! Oikein hyvä! Ui joo! Nopeammin kiinni vaan! Kiitos maahan! Mitä vittu? Selkeä! Jos ei osaa vaatulella. Hyvä Ville! Hyvä Ville! Oi! Siellä se on! Niin siitä pääsee vasemmalle ja sitten pitää taas tulla takas päin. Mutta mä voisin oikeastaan... Okei, hyvä oli! Rauha! Apuja maalille! Hiekkatie on käynyt heti vasemmalle. Metri 11! Kiinni! Kiinni! Oi joo joo! Mitä me itse? Kiinni! Ei oo mitään vaihtoehtoja. Palkas tälle kans! Hei! Hyvä Jarmo! Hei hei! Hei täällä menee! Juokse! Juokse! Hyvä Jarmo! Hyvä Jarmo! Hyvä oli! Hyvä oli! Ei saatana! Hyvä oli Miksu! Jäi! Toinen! Toinen!